Tässä kokeilussa on kyse siitä, että saadaan useampi eri oppimäärän, katsomusaineen oppimäärän opettaja opettamaan yhdessä useampaa eri oppimäärään kuuluvaa oppilasta eri näkökulmista. Ihan tuommoisia käytännön haasteita, joita tähän voi liittyä, on nyt esimerkiksi vaikka ajankäyttö. On paljon tämmöisiä vähemmistöuskonnon opettajia, jotka kiertää monella koululla, ja sitten semmoisen yhteisen suunnitteluajan ja yhteisen toteutusajan löytäminen voi olla hieman hankalaa, haasteellista. Ja ihan koulujen välilläkin tietysti siitä riippuen, onko sama mittaiset oppitunnit, alkaako ne samaan aikaan, saadaanko tunnit samoihin päiviin, kuinka paljon koulun hallinto pystyy joustattamaan niin, että pystytäänkö lukujärjestyksessä muuttamaan tuntipaikkoja tai järjestämään sellaisia välyksiä, että tämä yhteistyö onnistuu, koska jos ajatellaan, että on vaikkapa 1 oppitunti aikaa ja pitää matkustaa jonnekin, niin se menee matkustamiseen se tunti. Että tällaiset ihan käytännön ongelmat, jotka tietysti liittyy ihan mihin tahansa oppiaineyhteistyöhön, ei pelkästään katsomusaineiden välillä, mutta yhtä kaikki, niin ne pitää huomioida. Kyllä tässä varmaan on aika paljon semmoisella niin kuin koulun yleisellä toimintakulttuurilla vaikutusta. Jos kouluissa suhtaudutaan myönteisesti tällaisiin kokeiluihin ja erilaisiin yhteistyöjuttuihin, niin hyvällä suunnittelulla ja hyvissä ajoin näitä haasteita voidaan lähteä ratkomaan ja sopimalla. Tämä informaatio on tärkeää sen takia, että sellaiset vanhemmat, jotka ehkä pelkäävät, että tässä on kysymys jonkun toisen katsomuksen niin kuin tyrkyttämisestä ja sen kaltaisesta ikään kuin lähetystyön tapaisesta toiminnasta, niin hyvällä etukäteisinfolla saadaan riisuttua niin kuin tällaiset väärät olettamukset jo heti alussa pois, että kyse on todellakin yhteistyöstä ja niin kuin molempiin suuntiin tapahtuvasta asioiden oppimisesta ja kertomisesta. Huoltajien informoimista ei varmaan voi niin kuin tarpeeksi korostaa, koska huoltajat ei millään tavalla ole siis koulun ja opetuksen asiantuntijoita. He eivät tiedä miten niin kuin koulussa on eri oppimäärät järjestetty ja näin, niin on tosi tärkeää informoida juuri näistä syistä, että ei tule väärinkäsityksiä sitten, että mitä tässä ollaan tekemässä. Kyllä katsomusaineen opiskelussa ja oppimisessa on todella tärkeää, että se oppimisympäristö on turvallinen ja ryhmäyttäminen on yksi tapa tuoda sitä turvallisuuden tunnetta siihen tilanteeseen ja se, että kaikki uskaltaa sanoa, kaikki uskaltaa kysyä, se edellyttää sitä, että se on hyvin ryhmäytetty se ryhmä. Uuden tekeminen innostaa aina. Opettajan työ on kuitenkin tavallaan, oppisisällöt joka vuosi pysyvät samana, vähän muuttuvat sitä mukaan, kun OPSit ja LOPSit jossakin vaiheessa muuttuvat, mutta muuten se työ on kuitenkin niin kuin tavallaan vuodesta toiseen samanlaista. Ja aina kun tulee uusia näkökulmia ja uusia tapoja toteuttaa vanhoja oppisisältöjä, niin se innostaa opettajaakin ja antaa opettajalle paljon enemmän. Ja opettaessaan omaa uskontoa oppilaalle, joka ei tiedä siitä yhtä paljon kuin se oma oppilas tietää, niin opettaja joutuu itsekin asettamaan sanansa ihan uudella lailla ja pohtimaan, että miten sen asian viestittää. Ja sitten toisaalta kuullessaan ja kuunnellessaan, miten muut opettajat opettavat omasta uskonnostaan, niin opettaja oppii aina uutta. Sellaisen opettajan näkökulmasta, joka käy aika harvoin siellä koululla kerran viikossa, 2 kertaa viikossa, niin se, että saakin tehdä yhteistyötä jonkun toisen opettajan kanssa, sehän on innostavaa. Sellainen niin kuin yksin puurtaminen ja tavallaan kokeminen, että on pikkasen niin kuin ulkopuolinen siinä työn yhteisössä, niin tämmöinen niin kuin opettajien yhteistyö tuo ihan niin kuin uudenlaista näkökulmaa siihen, että saakin tehdä toisten opettajien kanssa yhdessä. Suosittelen lämpimästi jo, niin kuin sanottu, pelkästään sen takia, että omat oppilaat hyötyvät siitä ja opettaja itse hyötyy siitä, mutta tämän asian voi nähdä myöskin niin, että vähemmistöuskonnot ovat paljon huonommin tunnettuja, jolloin tavallaan opettaja pystyy myöskin käyttämään sen tilaisuuden hyväkseen
kertoakseen omasta uskonnosta ja se on aina positiivista, että oikea tieto lisääntyy. Rohkeasti vaan mukaan tekemään yhteistyötä. Kyllä niin kuin käytännön asiat aina järjestyy. Ne saadaan varmasti aina tavalla tai toisella sovittua.